Okei. Testi. Ei malta enää. Okei. Sillä oranssilla valolla. Laitetaan tällä. Niin sillä ei voi oikein säätää korkeutta, että sä säädä sillä kallistusnopeutta eikä. Se on kuule tosi hyvä siinä. Kumpaan suuntaan se kääntyy? Se tulee tänne päin, tänne ikkunaan päin. Joo, se menee hirveet vaan. Menee vaan. Elää tänne. No nyt läks. No niin. Nätisti. Eikö ole? Oh. Joo, tää ei roiski yhtään, ettei noita pirskeitä niinku se. Niin tuo. Laitatko sä sen päälle vai viereen vai? Olisiko se ihan hyvä? En tiedä. En tiedä. Se on Se vaan. on kiva kun tekee. En tiedä. Joo. Niin kun se on kuitenkin noin löysä, niin sit meneehän se nyt vähän. Se lähtee sitten seikkailemaan Niin. ajan kanssa. No niin, nyt lähtee. Niistä oli kyllä vähemmän. Upeit tuli tosta pilkkuja. Mitä sä vielä värejä laitat siihen? No, enpä tiedä vielä. Mä ajattelin, että ehkä sellainen harmaa. Kiitoksia taiteilusta. Kiitoksia. Sain avun. No niin, laitoin tällaisen minikameran. Tätä nyt ei näy. Näkyykö nyt paremmin? Tuohon kiinni tuohon purkkiin ja sitten toi purkki laitetaan kiinni tuohon laitteeseen ja sitten tää kippaa tässä mukana tässä. Tämä kamera tässä mukana. Niin kippaa ne maalit siihen maalaukseen sitten. Katsotaan miltä näyttää.
Pitähän tuli ihan selvästi joku olio, sillä on silmät ja suu ja... Niin tonne tuli silmä. Kyllä se valuttaa vesellä. Me ollaan ajateltu sitä meidän kavereiden kanssa. Jos on semmoinen ihan valkoinen talous, siinä on pieni musta piste. Se olisi jonkun kuuluisen taiteilijan, niin ostaisiko joku sen vaikka paljon tonnia? Työpäivä tehty.